Morjesta, morjesta. Kanavan nimi Heikki Makes. Ja tässä videossa on nyt jo toinen osa sen ruokapöydän tekemistä. Viime osassa tehtiin aihioita, hankittiin puutavaraa ihan ekana tammea, viimailtiin aihioita kasaan ja. Tässä on nyt nämä jalka-aihiot. Mä vielä katkasin nämä siihen suunniteltuun pituuteen tuossa äsken sirkkelillä. Ja tässä ennen kuin pistin kameraa päälle, niin tietysti tuolla Cam-ohjelmassa, Mastercamilla olen tehnyt ohjelmia, niin suunnittelin tätä työstöä, että miten se oikein hoituu. Mä tein tähän tämmöisen alustan, että mä saatan oikeaan asentoon tähän ensimmäiseen työstöön. Samaten tuohon toisen puolen työstöön mun pitää tehdä oikeanlainen alusta, koska siinä on pelkkää muotopintaa. Tää on vielä helppo, kun tässä on tasopintaa. Niin. Eli mä tähän pohjalevyyn liimasin vähän koroketta, tonne koneistin koterot, ja toi on kans oikeassa korossa, niin tää istuu nyt tähän. Tämän mä tein tarkoituksella vähän väljäksi. Se olisi voinut olla tiukkakin. Itse asiassa olisi ollut varmaan järkevämpi, että se on tiukka, mutta se on nyt väli. Ja nää tosiaan tähän näin. Ja aikomus on laittaa nää tämmöisillä pienillä kulmaraudoilla tuolta kiinni molemmin puolin. Ja tähän päätyyn meinasin laittaa. Nyt ei ollut semmoista sopivaa lattarautaa, mutta mä laitan tämmöisellä kulmaraudalla tän täältä päästä. Ruvetaanpa se ruuvailemaan niitä tässä ihan ekaan. Ja nyt itse asiassa huomaa saman tien pienen suunnittelukämmin tässä, mitä ei koneella tullut huomioitua tonne väliin. Ei mahu kahta kulmarautaa. Mutta eipä se varmaan haittaa, jos mä laitan sen tuosta. Koska tää nurkka lähtee kokonaisuudessaan niin aika lailla pois. Ainut vaan, se jää vähän tälleen keikkumaan. Voisin periaatteessa tosta koneestaan vielä pienen pätkän pois, niin olisi tasaisella pinnalla toi kulmarata. Teenpä sen ihan ekaan. Ajelin sen ihan tuolla käsiajolla tommosen pienen homman, niin nyt siihen mahtuu kulmarauta oikein mainiosti. Noi, siellä olisi kappale nyt kiinni. Se on aika topakasti siellä nyt. Tai siis kaksi jalkaa. Ja tää nyt on aina tämmönen jännittävä vaihe, kun on tämmönen vähän poikkeava projekti tässä näin. Teoriassa helppo, käytännössä tuo kiinnitys on aina vähän. Ja tietysti jos tässä nyt on tullut mokailtua jotain tälle iltapuhteena, kun tätä tekee. Niin. Mutta ei mitään, painen taas nappuloita ja. Sieltä kone lähtee kaivaa rouhintaterää esille. Tein tarkoituksella tällaisen hyvin varovaisen työstön. Tässä ei ole nyt mikään kiire, kunhan saisi kerralla onnistumaan. Sen takia se ei tuossa toisella lajalla oikein ota mitään. Koneistus aika tälle puolelle niin oli ton
noiden parametrien mukaan niin about tunti, että tässä nyt en tätä sen kummemmin kuvaile. Sillä välin kun toi tuossa koneistaan, niin mä menen tekemään työstörataa siihen toiseen puoliskoon. Tässä on tuo työstö, mikä tuolla nyt on menossa. Menossani, eli tuossa on se rouhinta molemmille puolille. Sitten se lähtee tekemään viimeistelytyöstöä. Tollain. Tän saisi näyttämään paremmaltakin tämän simuloinnin, mutta en nyt sitä näytä. Nyt mä tein tuohon se toiseen vaiheeseen. Mä laitan tähän viereen. Eli tässä on nyt se, ne kappaleet, mitkä siinä on. Mä tein tuohon viereen nyt tämmöisen pedin 30 MDF:stä. Pulttaan ne noista reiistä sinne pöytään kiinni ja sitten mä jyrsin sinne tämmöiset kolot, mitkä vastaa sitä tällä puolella tehtyä muotoa, eli käännetään ne ympäri tuohon. Lähdetäänpäs katsomaan, mitä sillä koneella on tapahtunut. Vieläkö sieltä löytyy jotain järkevää? Ääni ainakin kuuluu vielä. Siinäpä tuli tuo rouhintavaihe valmiiksi justiin ja nyt lähtee uutta työkalua. Eikö niin mä teen eri ohjelmaa sen, niin vaihdetaanpas täältä työohjelmaa. Elikkä se lähtee kaivamaan tuolta makasiinista, niin tuolta se ottaa palloterän, 16 millinen pallo, millä se lähtee hinkkaamaan nyt. Pitää muuttaa tää työstörata eri järjestyksessä. Nyt se tekee ulkolaajat eka ja sit tulee kohti keskustaa. Tuolla nurkassa sen verran pahasti ottaa toi. Mä en ottanut huomioon tätä, että tässähän on mä alun perin tein tää eri terälle, missä olisi ollut koko matkalla tää leikku. Tässä terässä ei olekaan leikkuuta kuin toi 3 senttiä. Tuolla on pysty suoraan pintaan, niin se polttaa siihen. Niin. Vaihdetaan vähän työstörataan järjestystä, niin saadaan onnistumaan ilman mitään palon jälkeen. Noin, nyt mä vaihoin ohjelmaan yhden ruksin. Ja nyt se aloittakin tolta puolta, niin sitä katsomaan. Ei sen väliä. Yhden ruksin laitoin eri asentoon. Jauhaa sitä muuta pintaa nyt. Annetaanpa jauhaa. Noinhan se on tullut päätökseen tämä ohjelma. On sileitä jälkeä tullut kyllä. Ei tarvii juurikaan hioa edes. Mä tein ton aika tiheellä tarkkuudella tai hyvällä tarkkuudella, niin jäis vähemmän sit käsityötä. Onne jäi tuo pieni palomerkki, mutta se on salapuolella
Ja se on tosta helppo hioa pois. Tuolla on ihan aavistus lohennut. Toikin lähtee tosta hiomalla veksi. Joo. Tonne tuli pieni tommonen rouhintavaiheessa pieni metallin työstö. Sama homma tuolla. Nätistihän tuon tosta leikannut. Ja katoin tota terääkin, niin ei siellä näkynyt mitään vaurioita. Ja tota, seuraavaksi tuohon virittelen tuon levyn. Ja tota, sitten nää, siihen kaivetaan ne kolot, mitä äsken katsottiin tuolla tietokoneella. Ja sitten toisen puolen koneistus. Helppoa, tarvii vaan painaa nappulaa. Tuossa äsken porasin reijät suoraan tuolla koneella tota, tämmösiä kohtia, missä on tota, mahdollisuus pistää ruuhun kultana kiinni. Saadaan tää pysyä. Apulevy. Paikallaan. Tässä on salipaine kiinnitysmahdollisuus, mutta tämmössä melkein näppärämmin tää mekaaninen kiinnitys. Tuommoiset kolothan se kaiveli siihen ja sitten lähtee palloterä hinkkaamaan sitä. Tylsää katsottavaa. Ja laitos se nyt semmosen 10-15 minuuttia varmaan. En katsonut ton koneistusaikaa.